muistelen, niin hymyilevän vanhuksen taas mieleeni saa. Vaan räjähdyksen perään sitä väkisinkin herää tarkemmin pohtimaan. Ja muistaa mietteet, joissa köyhän alta kiskaistu on Suomen maa. Ja kuinka jonkun täytyy alamäki ajoamme jarruttaa. Sitä minkä vuoksi elin, minkä eteen ponnisteli, minkä säilyneen sois. Sen hallitseva elin varasti ja paloitteli, kenties myy kaiken pois. Hän katsoi peiliin, näki ikivanhan ukon sekä matkan pään, vaan nuori mieli ei antautuisi lahtareille sittenkään. Sen kertoi kirjeessään. Niin pieninä palasina on isoisä graniittirappusilla ja poliisin osa iloton jäseniä keräävät pitkän illan. Vaan kun löytyy se toinen pää, niin juttu onkin murhajuttu, joka meitä järkyttää, kun uhri on se TV:stä tuttu mies. Viimeisessä kirjeessänsä isoisä itseltänsä kyseli niin. Jos rakennelmat saa nyt kata, miksi tätä maata jälleen rakennettiin? Ja miksi silloin niissä poteroissa pelättiin ja kärsittiin, kun uudet voimat kaiken sabotoivat, koska voivat tehdä niin? Hän niitä nuoruusvuotisia sodankäynnin takkosia muisteli kai. Kun uskottavin tekosyy taas vihollista lähestyi ja satimen sai. Hän katsoi kauan, miestä syleili ja piti kiinni otteessaan ja sitten paukkui, niin kuin todistaja lausunnoissa kertaillaan. Jotain alkoi satamaan. Niin pieninä palasina on isoisä graniittirappusilla ja poliisin osa iloton jäseniä keräävät pitkän illan. Vaan kun löytyy se toinen pää, niin juttu onkin murhajuttu, joka meitä järkyttää, kun uhri on se TV:stä tuttu mies. Jollei kansan koti pidä huolta heikoimmista, uhrit lasketaan, kuka tahtoo nimen listaan.